Moi. Tänään on kuva video Travelsta. Let's go. Ja laittakaa kommentteihin sitten, että mulle tuli vaan ihan muuta vaan mieleen, että minkälaisia haasteja mun pitäisi tehdä. Mä saisin enemmän niinku näitä katselukertoja enemmän. No katselukertoja on tullut ihan hyvin. Mut mä oon vasta lapsi, et mä en oo vielä niin, että mä en voi tehdä mitään niin. Mä oon vasta alaikäinen, niin mä voin juoda mitään reipullia tai semmosia. Kyllä mä voin, jos mä haluan. Why did you do that? Ai Nobo, sinä se vasta nouskilli olet. Mä just toin 6 kaljaa, miten mä sain noin vähän? Ihan paska pelin syytä.